On elokuu ja lähdin Litokairaan toteuttamaan pitkäaikaista haavettani eräretkestä hyvin vähäisillä varusteilla, vähäisillä ruuilla. Mukanani oli vain suolaa, kahvia, voita. Muuten ruuan keräilisin, metsästäisin ja kalastaisin, jota tuon reissun aikana söisin. Tervetuloa tähän matkaan. Mene. Ei näy hanhia tuossa lammella. Tästä alkaa nyt nämä isot rimpisuot, niin nyt ruvetaan olemaan pelipaikoilla. Huhhuh. Kyllä se aina meinaa ruveta jännittämään. No. Lähetään päälle. Ei. Tämmöstä oikein hidasta kävelemistä oikein varovaisesti. Hanahet voi periaatteessa olla ihan missä tahansa tässä suolla syömässä näin päiväsaikaan. Niin mentävä ja joka ikinen juurakko näyttää hanahen kaulalta, niin kiikarilla katsottava. Niin jos se sattuisi olemaan. No, lähettäähän tosiaan. Niin jos sitä vaikka noita rimmikolta jonkun pienemmänkin linnun löytäisi, niin jos paisti illaksi.
Siinä on se vesilintuja melko paljon vaan. Pella puikkelehtii koko ajan tuon parven ja ampumahollin välissä, niin ei tässä pääse vielä kokeilemaan. Tuossa välillä tää on hyvästi rantatörmää vasten koko ajan, että muutenhan sitä ei kiväärillä vetteen kyllä uskalla ampua, kun se on se kimpoamisvaara on niin valtava. Saattaa lentää ihan mihin sattuu. Mutta tätä penkkaa vasten niin siinä ei ole mitään. Odotellaan. Mulla on päivää aikaa tässä, niin katsotaan, jos se saisi tuo ampumaholli puhtaaksi, niin saattaisi päästä vaikka lintupaistin syöntiin. No, siitä ei tilannetta kehkeen. Olisi niitä ollut monta, mutta ei koira yli kehtoa ampua. Pallallaanhan tuohon repulle ja mutta koittaa olemaan melko likellä noita lehtäsaarekkeita, mihin leiri perustellaan. Perustetaan leiriä. Lähdetään käymään ongella, jos saataisiin joku affen syötäväksi. Eiköhän tässä meillä ole leiripaikka. Hyvä Kuivanmaan saari. Saari ja tuossa on tuo järvi. Olisiko 150 metriä, niin matkaa, mistä saadaan vesihuolto sitten tehtyä. Lähempää ei oikein leiripaikkaa tästä löydy, niin tämä kelepaa kyllä oikein mukavasti. Tässä on suojaa ja vettä, tulipuuta, marjoja näyttää aika paljon olevan, niin oikein niin hyvä tähän tilanteeseen. Mutta ihan ensimmäiseksi pitää pystyttää kyllä leiri. Vaikka nälkä on ja tekisi mieli lähteä marjan syöntiin, niin pitää huolehtia nämä tärkeimmät asiat ensin alta pois. Laavu pystyy tähän ja sen jälkeen lähdetään ongelle. Ja jospa sieltä joku afferone, eli särki saatasi syötäväksi. Mulla on täällä rinkan toiseen sivutaskuun pakattuna laavukangas ja tarvikepussi. Niin se on helppo sieltä vaan nykästä ja ei tarvitse, vaikka se märkä on, niin huolehtia, että kasteleeko se tavaroita, kun se on täällä erillisessä taskussa. Ja täältä löytyy muutama kiila, harjanaru, niin jouduttaa sitä pystytystä huomattavasti.
aika korkean pystytin tuosta laavusta ja tuo takareuna on tuolla on ilmassa, että se ei ole ihan maassa kiinni. Sen takia kun mehtä suojaa tuolla takkaa niin hyvästi, niin sieltä hirveätä tuulta ei pääse tulemaan. Ja kuitenkin aika lämpimät kelit on, niin vaihtuu ilma paremmin sitten. Vaikka onkin sivulta auki, niin se pienikin tuulenvire niin auttaa. Tuolla lailla kun laavukankaassa on kulumissa valmiina narut paikoillaan ja harjanarussa on prusikkilenkit valmiina, niin tuommoisen laavukankaasta leirin pystyttäminen on tosi nopeaa ja kätevää kyllä. Ja pystytään tekemään loue, A-katos, laavu tosi monipuolisesti, niin hyvin yksinkertaisella varustuksella. Yes. Pikkuruinen ahve, mutta kalaa kuitenkin. Päivä on pelastettu. Se on alku. Viisi pikkusta ahventa tuli ongella. Lähti vähän tuo onkiminen huonosti. Ja 2 kertaa tuossa joku uppotukki, niin siihen vermeet ja mulla ei ole enää painoja. Niin onneksi oli joku varakoukku mukana, niin sai kuitenkin sitten jatkettua onkimista, mutta vähäksi meni kamppeet.
Jaha. Otetaanpa pöhnästä ensin ja ostin uuden tämmösen pikkusen teräspannu. Mulla on yksi tämmönen tuolla Selkosen raivaaja työmalva. Ei ollut kulkua sielläpä ennen reissuun lähtöä, niin jätin sen sitten sinne. On paha siellä pannu nyt vakiona, niin tämmönen näppärä litranen, niin kulkee hyvin mukana. Otetaan vähän kahvea ensin ja kyllähän se on nokipannukahvi aina maullaan. Siihen sitten päivän ruuaksi pikkusia ahvenen tirjäisiä. Hyvin tuossa vaikuttaa kallaa olevan kyllä tuossa lammessa, vaan meni vähän tuo onkipolitiikka huonoksi. Kylvin sinne pohjaan kaikki vermeet melkein. Mutta nautitaan näistä suupalasista ja kahvista ja sitten lähdetään mehtuu hommiin. Kyllä se hyvä puoli näissä mollelenkeissä on tai palsnauhakujastossa, kun saapi näitä taskuja irti helposti. Mullakaan ei ole muuta reppua matkassa nyt kuin tämä savotan jääkäri. Ei muuta kuin tavarat pihalle ja sivutaskut irti, niin tästähän saa aika paljon kompaktimpi. Sitten tämmönen jahtireppu, kuten nyt tästä tukikohdasta operoidaan tämä viikonloppu, niin tavarat pystyy jäämään tänne, niin siinä on hyvä kantaa mitä päivän aikana tarvitsee ja ase kulkee näppärästi tuossa selkämyksessä, niin kätevä kyllä. Jaa, sinä oot jo menossa. Heitä. Siinä on mettähanahen suluk. Kyllä niitä täällä on. Joo, tultiin tähän lammelle ja jätin repun ja ison kameran tuohon noin 100 metrin päähän muutaman hongan alle valmiiksi ja siihen me tullaan sitten passiiva. Tässä on vielä aikaa, niin kello kun 8, niin kierretään tämä lampi. Tässä on aika paljon pientä vesilintua, niin jos me päästäisiin vaikka ampumaan. Lähti taviporukka. Katsotaan kyllä muita.
Siellä se on. Mene vaan hakemaan. Mene. No, eikä se autako. Käy itellä se hakemaan. No niin. Ei oo iltaruokaa. Joo, sehän lammenkierto kannatti. Sieltä oikein sievä pieni tavi löytyi, niin jäi erääksi tällä kertaa. Pella ei vaan suostunut käymään hakemassa, niin piti käydä itellä uimassa. Niin. Onneksi jyrkkärantainen suolampi, niin pääsi suoraan vetteen puottautumaan ja sai ihan hyvässä veessä, kirkkassa veessä uida hakemassa. Saipa enimmät hiet pestyä. Nyt me jäähän tähän kello on kohta 9, niin meillä on tässä tunteroinen vielä reilu aikaa. Hyvästikin aurinko laskee varttitunnin päästä, 20 minuutin päästä, niin tunteroinen saahan tässä vielä olla. Jos sitä hanahia liikkusi, kyllä sillä paljon oli jälkiä. Tässä on tuohon lampeen jo 100 metriä, 150 ja tämä edusta oli ihan tampattu, niin jäähän tähän kiväärin kanssa. Jos yli lentää, niin voi haulikolla kokeilla, mutta kivääripaikka aivan loistava. Tästä tavista me keitetään tavivelli. Pilikotaan kattilaan ja keitellään joku tunti voija suolan kanssa, niin saadaan vähän lihaa ja hyvä liemi, mikä särpiä sitten. Vähän aikaa kuivatellaan hikiä ja laitellaan sitten lisää vaatetta ja ruvetaan asennoitumaan tähän passihommaan. Eiköhän se ollut tämä ilta jahin osalta tässä. Melko lailla vilulla värrättää tuo uintireissun jäljestä. Eiköhän näitä nuotiolle istumaan. Tästä vielä kilometri on leiripaikalle, niin kerkiää mukavasti lämmetä. No, ei näkynyt hanahia nyt vaan. Kokeillaan huomenna uudestaan. Huomenta vaan kaikille. Eilissä päivänä mulla meni melkein 11 ennen kuin mä olin takaisin täällä. Mä pikkusen pimiässä pyörähin väärään suuntaan kävellessä. Niin tuli sen verran väsy, niin en jaksanut ruveta eilettään mitään ruoan keittämistä enää miettimäänkään. Niin avanteen kun päästiin tänne, niin ei muuta kuin makuualusta levälle ja nukkumaan. Kello on pikkusen yli 6 ja kyllä tästä nyt kerkiää joutaa jo ruveta nousemaan. Keitellään nyt se
ruoka ja kahvet ja lähdetään sitten jatkamaan matkaa. Tai kahtelemaan lintuja, kieritelemään ne. Jos sieltä jotain löytyisi. Kylmä oli yö. Justiinsa riitti tämä makuualusta kuin makuupussi, että ei olisi tarvinnut olla astetta enempää viiliän puolella. Ois ollut kylmät oltavat. Poltetaan höyhenet pois tästä ensinnä. Mitä jäi eilettäin kyniin siinä passissa istuessa. Kun oli aikaa niin valmiiksi tämä. Joo. Sinullekinko pitäisi? Sulla on sentään omat ruuat. Mulla ei oo. Äskettäin kuului jo hanahen ääniä, että jossakin ne täällä on. Alkuperäisestä suunnitelmasta vähän poikettiin ja lähdettiin sinne äänen suuntaan kiertelemään. Valtavat nevat täällä, niin se on hankalaa. Mutta nämä vettää tämä suo tuonne sinne purolle päin, mihin meillä on aikomuksena mennäkin, niin
lamparit kanssa. Että jos ne sinne on aikaa, tuolla se on jotta. Poro näkyy tuolla suon toisessa laajassa. No, lähdetään kiertelemään. Joo, minä pistin melko paljon tämän puron ja tämän lammen varaan, mutta purohan oli ihan käytännössä umpeen kasvanut koko matkalta, että ei se mikään vesilintupaikka ollut. Ja tämä lampi, niin siinä on johte pariskunta, niin eipä siihen sitten muita lintuja oikein sovikaan. No, täältä ei saatu ruokaa nyt tälle reissulle, mutta keittelin kaffet, tein kynsitulet tuossa, niin saapi pikkusen lämmintä juotavaa ja on sitten tiessä pikkusen energiaa ja makua ainakin ja saapi lämmintä juomaan, niin se on pääasia. Tässä kynsitulet polttele loppuun ja juopasen tuon saikan, niin pitää lähteä matkaa jatkamaan. Mutta nyt sitten otamme sitä saikkaa ja heitetään valehtelu pois ja vähän pitää aina vilikuilla tuonne lammelle, että jos siihen sattuisi joku pienempi vesilintu tulemaan. Sen verran oli murasta tuo vesi tuossa lammessa, niin ei vaihtunut väri vaikka teelapun laittoon. Oi joi. Kippis. Ei olisi enää pitkästi. Tuolla olisi jo vastaranta. Kartasta katsoo, että tässä on kappeemmiten tätä suota ja 99% mistä on mennyt yli, niin vaikka ne on merkattu vaikeakulkuiseksi suoksi, niin niistä on päässyt yli ilman mitään, mutta totta kai tämä nyt oli sitten oikeasti tämmönen hyönleikkä. Puoli tuntia paarustanut nyt tätä muutamaa 100 metriä. Mä vaihan teidät siihen. Muutamaa 100 metriä. Pakko hengähtää välillä. Ei olisi enää paljon. Ei olisi enää paljon. Kameraa kolmijalakkaa pakko käyttää toisena sauvana. Haulikon perää toisena. Upottaa niin saakelisti tuo suo. Aika hyvin vepi mehut. No, hissukseen. Tää olisi pitänyt
Siellä se hanahitukka lentää. Melkein 30 hanahen tokka pyörii tässä suon päällä. Kahdesti lensivät semmoisesta saastametristä. No, nyt äkkiä tästä suosta yli. Kiväärin kanssa tuonne. Saakeli. Tästähän tuli jännitystä. Totta kai ne oli kerennyt lähteä. Ehpä se kun kello on vielä niin vähän 6, niin ei ne yöpaikkaa eti vielä. Välipysähyksiä. No, pääsinpä kuitenkin näkemään. Vähän toista kilometriä, vajaa kilometri osa repulle ja siitä puolitoista sitten leiri. Oi surkeus. No, tänä iltana en taida lähteä enää. Tänä iltana en taida lähteä passittamaan enää sen kummemmin. Tajan yrittää ongella jonkun ahvenen saada ja paistaa ne ja tukikohta palvelukseen. Se oli melko raaka rykäs. Reilu parikymppiä. Tuli mullekin kilometriä. Oho. Vaan niistä selvittiin tännekin. Tässä on tuo kärsimysnäytelmä, kun haulikko ja kivääriä. Siihen sitten vielä kamerat päälle. Niin. Melkoinen roijattava pitkin mehtiä. Mutta nyt ihan hetken aikaa elepasen. Kello 7:30, niin lähdetään sitten vielä iltaongelle, jos saatais joku affen tälle illalle ja samalla täyttelen vesipullot ja kahvepannun, niin onpahan veit sitten valmiina. Ja tuo se onkin vovan pois sieltä. Huhhuh. Vitimarka. Takki pois ja
haiseva teepaita pois ja laitetaan vähän kuivaa päälle. Vaikka äkkiä ilta viilenee, niin tulee kylmä. Oi. Mulla on lämpövaatteena tämmönen ite ompeli villakankaasta. Tämmönen löysä. Aika pitkä paita, jos se on huppu, niin vähän villapaitaa kevyempi. Ei toki niin lämmin, mutta ihan riittävä tälleen kesäkelille. Ja tämmöiselle alkusyksylle. Tämmönen sympaattinen paita. Jokohan sitä lähettäisin Pella sinne ongelle. Sitä se mahati ihan siihen nukkumaan kyllä. Se on ok. Joo, hienosti jaksoit siinä. Oli pitkä päivä tänään. Oli. Hienosti jaksoit. Rerrötti kyllä. Ruokkaa se on sekin. Jaha, maistetaanpa pannulla paistettua särkeä.
Särkihän on hyvä kala, eikä siinä mitään. Lukkiin jostakin, että, tai siis netistä, että säreissä on niinku näistä normaaleista järvikaloista niin eniten kaloreita. Olikohan hurjat 100 kaloria 100 grammassa verrattuna ahvenen 80, niin tämähän on oikein kaloripitoista ja hyvää ruokaa tämmöiseen tilanteeseen. Kello alkaa olemaan 10 ja voin kyllä sanoa, että oli kova päivä. Yksi kovimpia, mitä meikäläisellä on oma urani aikana ollut. Ihan sai kyllä tosissaan kävellä. Mutta niistä jo selvittiin. Multa mehut on kyllä pois. Ja meikäläinen mikään huippukuntoinen on. Ja sitten vielä vähän ruokavajetta. Niin sehän alkaa äkkiä tuntumaan. Niin meikäläinen alkaa nyt nukkumaan. Niin aamulla sitten herätään aikaisin. Hyvä ruveta kun on syönyt, niin se uni tulee hyvästi. Aamulla aikana herätään ja keitellään kahvet ja ruvetaan porkkaamaan leiriä. Vähän on taas tuo kurkku karkeana, niin kuin varmaan äänestä kuulee, mutta eiköhän tuo uni auta. Mutta nyt hyvää yötä. No niin, huomenta vaan kaikille. Aika miehikkään kuulunen ääni alkaa olemaan. Vähän on kurkku taas karhiana. Tässä kahvin keitossa kello on 6 suurin piirtein. Ja se on niinku Jukka en oo monta kertaa on kertonut oma armeijan hommia veenkeittokilpailun, niin vesi saahan kaikista kuumin tuli, kun tämmösiä pikkuoksia vaan polttaa tai pikkurisua. Täällä on metät täynnä tippunutta hongan oksaa, niin saapi kyllä äkkiä kahvet keitettyä. Nytpä se näkyy kiehuukin. Eikä mene ylimääräistä puuta sitten. Niin. Ja kun tätä on tarjolla aika paljon, niin helppo tulee tehdä ja nopea. Otetaanpa tuo tuosta hällalta pois. Oi. Meni tulla katastrofi. Mutta tosiaan kahvitellaan ja ruvetaan pakkaamaan leiriä ja kotiin päin. Hän tässä sitten rupeaa joutamaan. 3. päivä reissussa. Metästysluvat on vielä tälle päivälle voimassa, niin katsotaan jos tuossa mennään taas sen Pikkulammen kautta, että jos siellä jotain näkyisi, niin vielä olisi mahdollisuus siinäkin sitten pyytää, mutta kyllä tämä muuten taitaa semmonen kävelypäivä enemmänkin olla.
Joo, kyllä me Pella lähdetään nyt kotia kohti. Tule. Tule. No, jäykän näköistä se on. Lähden turpiin ja moneeko raskaalta rinkka tuntumaan. Askel on vähän semmoista tikuutusta, mutta pitää rauhallisena tahin, niin hyvin tällä jaksaa källäillä. Autolle olisi enää muutama 100 metriä, niin eiköhän me ruveta päättämään tämän reissu videolta tähän. Video osalta siis. Vielä olisi kovin osuus, pitäisi tämä vaara nousta tähän päälle, niin puuskuttaa. Mutta välillä on hyvä vähän näitä omia rajoja ja jaksamista selvittää tällä lailla kokeilemalla. Ja miten paljon sitä pystyy itse kukin tekemään, minkälaisen paineen alla. Aika hyvin meikäläinen omasta mielestä tässä suoriutui. Ruokaa oli vähän, mutta jakso silti. Mutta kiitoksia, kun olitte Völjyssä. Ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Heippa!